Tele Finlandin Päättömät päivät -kampanja toteutettiin vuoden 2010 lopussa. Ideana oli lanseerata uudelleen kaikki kuluneen vuoden aikana lanseeratut vanhat tarjoukset. Myydä varastot tyhjiksi liittymistä, puhelimista ja datasta. Samalla haluttiin muistuttaa, että Tele Finlandilta saa myös älypuhelimia. Päättömään hintaan. Netin painopiste oli sosiaalisessa mediassa. Tavoitteena oli paitsi myydä liittymiä ja puhelimia, myös kasvattaa tunnettuutta. Haasteita riitti. Miten tehdä taktisesta tarjousmainonnasta imagollisesti kiinnostavaa ja koukuttavaa netissä? Miten erottua älypuhelintarjouksilla aikana, jolloin kaikki muutkin netissä puhuvat niistä? Miten saada kampanja pysymään kiinnostavana 2 kuukautta ilman jatkuvaa nettimainontaa? Päätön idea. Kaikkien aikojen päättömin jono syntyi, kun toimialan akilleen kantapää, jonottaminen, käännettiin päälaelleen ja siitä tehtiin tavoiteltavaa. Kampanjan sivustolla mutkitteli virtuaalinen jono, jonka osallistujat jonottivat saadakseen huippuluurin älyttömään hintaan. Vain eurolla kuussa. Osallistujat vuoroin äänestivät, vuoroin jonottivat seuraavaa älypuhelinta, joita oli jaossa 10 kappaletta jokaisessa jonossa. Facebook Connect teki aloittamisesta helppoa ja jonosta sosiaalisen tapahtuman. Rekisteröitymisen ja hahmon valinnan jälkeen oli vuorossa enää jonossa seisominen. Sitä tehtiin tulojärjestyksessä päivittämällä paikkaa 4 tunnin välein. Sitkeimmät päivittivät paikkaansa 2 kuukautta 6 eri jonossa 4 tunnin välein, myös yöllä. Keskimääräinen vierailu kesti noin 6 minuuttia. Suurin osa jonottajista löysi jonon Facebookista mainosten, kaverisuositusten ja seinäkirjoittelun kautta. Facebookiin avattiin kampanjaa varten myös oma tapahtuma, jonka kutsuun vastasi yli 20 000 ihmistä. Samalla kun kampanjassa jonotettiin ja pidettiin tunnelmaa yllä, Facebookista muodostui pian kampanjan konehuone, jossa paitsi kommentoitiin, kehuttiin ja arvosteltiin, myös vaikutettiin kampanjan sääntöihin, kunnes luovutettiin. Tapahtuman luonne muuttui virtuaalijonottamisesta ostotapahtumaksi jo heti ensimmäisenä kampanjapäivänä, kun iso osa osallistujista luovutti paikkansa jonossa ja osti puhelimen Tele Finlandin verkkokaupasta. Kampanja ylitti kaikki sille asetetut tavoitteet. Paikkaa jonossa päivitettiin yhteensä 193 521 kertaa. Facebook-tykkäjien määrä kasvoi kampanjan aikana 346%. Sähköinen suoramarkkinointikanta kasvoi 89%. Myyntitavoite tuplattiin. Myynti nousi netissä 40% jo heti ensimmäisenä kampanjapäivänä ja jatkui samoissa lukemissa koko kampanjan ajan. Facebook-tykkäjien kommenttien perusteella jonottaminen todella kannatti.